Bennun temppeli. Se on paljon kauniimpi kuin kuvittelinkaan. Professori Elliot! Haluatko muumion? Beverly Hillsin koulu. Pingviinien pelastaminen sulavilta jäätiköiltä on ollut pahin tehtävämme. Tarkoitan, niin hienosti pukeutuneita lintuja, mutta niin epäkohteliaita. Joo, ilman sitä pientä arktista ostoskeskusta tehtävä olisi ollut täydellinen katastrofi. Niinpä. Tuskin maltan odottaa, että saan näyttää uutta mielialasormustani kaikille. Hei, mitä? Moi, emme ehtineet mukaan anteliaan teinikilpailuun. Onneksi ehdimme kuitenkin tanssiaisiin. Ajatteletteko samaa kuin minäkin? Jälleen kerran yksi kilpailu ylihyville ihmisille. Ei, vaan täydellinen tilaisuus näyttää sormustani. Onneksi on show-asujen ale. Siis mikä väri sopii parhaiten sormukseni kanssa? No niin, tietyt asiat eivät muutu koskaan. Huomio kaikki. Anteliain teinikilpailun voittaja on... Mandy! Mandy! Anteliaan teinikö? Olemme poissa viikon ja koko maailma sekoaa. Ainoa sekopää täällä olet sinä, kun kuvittelet, etten minä voittaisi tätä kilpailua mennen tullen. Tosiasia on, että olen Beverly Hillin anteliaan ihminen. Tietysti asiaa auttoi, kun lupasin lahjoittaa aidon rubiinisormuksen. Saako tuohon himmentimen? Todella upea, eikö? Chloe, sinä voisit puolestani esitellä tuon helysi jossain muualla. Älä viitsi. En todellakaan välitä koko kilpailusta tai sormuksestasi. No, miksi sormuksesi on sitten vihreä kateudesta? Tavataan tanssiaisissa nyt. Koska minä olen Beverly Hillin anteliain teini. Saan varmasti kuulla tästä loppuelämäni. Katsokaa, Mandyn sormus. Hei tytöt, eikö tuo varasto ollut hetki sitten toisella puolella kenttää? Clover, mitä sinä teet? Mitä pahaa siinä on, jos ihan pikkuisen kokeilen tätä? Hei, tytöt! Hienoa. Vajaa minuutti minun kelloni mukaan. Siis vajaa. Vajaa. Aivan. Ymmärsimme kyllä, Jerry. Tämä olikin uusi filmi. Siinä oli tärkein. Ja oikea jännäri. Olisit kertonut, että katsomme filmejä, niin olisimme tuoneet myös popcornia ja tyynyt ja paremman filmin. Ei tämä ole filmi, vaan aito tilanne vanhassa Bennun muumiotemppelissä. Näkemänne professori on todella kadonnut, ainakin nuoren apulaisen Ian Flemishin mukaan, kun löysimme hänet autiomaasta, hän höpötti kirouksesta. Ihan oikeasta kirouksestako? Suojelevatko sinun laitteesi meitä kirouksilta? Eihän oikeita kirouksia olekaan, Alex. Aivan, toimimme vakoojina tosiasioiden, emmekä tarinoiden pohjalta. Selvä on. Mitä tarinoita tarkoitat? Pelleilin, tytöt! Tiedän, etteivät tarinat perustu tosiasioihin, vaan aina kertojan mielikuvitukseen. Tuon valaisevan ajatuksen jälkeen tässä tämänkertaiset laitteet. Jotta löytäisitte kadonneen professorin, saatte mukana laserhuulipunat, tornado-hiuslakan ja upouuden Turbolabion 2.0. Ja aivan kirjan muinaisen Egyptin mysteeristä. Miksi tämä on näin pölyinen?
Se on koulukirjani. Se ei ole vitsi. Ups. Anteeksi. Oxfordin yliopisto. Hei tytöt, kuvittelenko vain vai saiko Whoopin suihkari teidän muidenkin korvanne soimaan? Soimisesta puheen ollen, Clover, soita Mandylle ja kerro sormuksesta. Olet oikeassa, Sam. Mutta oikein tekeminen on joskus tosi ärsyttävää. Hei Mandy, tässä on Clover. Soitin kertoakseni, että löysin... Cloverko? Miksi soitit? En ehdi nyt puhua kanssasi. Täällä on kriisi. Minun rubiinisormukseni on kadonnut. Tajuatko? Miten minä nyt annan Mandy kuulla kunniansa? Hoida se myöhemmin. Nyt mennään. Onpa inhottava paikka. Niin on. Draculako tämä sisusti? Oi, anteeksi, jos säikytin teidät. Etsin kalvosin nappiani. Se on kadonnut tänne jonnekin. Voimmeko auttaa? Olemme Whoopista. Minä olen Sam, tuossa ovat Clover ja Alex. Sinä olet varmaan Ian. Tervetuloa Oxfordiin. Jerry sanoi, että te pystytte auttamaan minua löytämään isiksen toisen pillerin pyörittäjän. Toisen pillerin pyörittäjät? No entäs se kadonnut professori? Niin, mutta professori Eliottia ei varmaankaan löydy. Katsokaas, hän on Amunrahin kirouksen uhri. Amunharin kirouksenko? Kerro, miten professori tarkkaan ottaen katosi. En todellakaan tiedä. Katsokaas, hän seisoi vieressäni ja yhtäkkiä vain katosi. Sanoinhan, että kiroukset ovat todellisia. Aivan, todellisia huijauksia. No niin, näyttäisitkö, missä professori katosi? Me jatkamme siitä. Mielelläni. Menen tekemään vain tarvittavat valmistelut. Ja muistakaa, älkää koskeko täällä mihinkään. Useat esineet ovat kirottuja. Hän katosi! Eiköhän olekin ihanalla tavalla tyly ja salaperäinen. On todella vaikea uskoa, että oppinut ihminen uskoo kirouksiin. Mitä pahaa voisi tapahtua, jos vain avaa vanhan kaapin? Hei, haloo! Täällähän on vain jotain vanhoja sukkia. Mutta se ei ole kaappi, Clover. Eivätkä ne ole sukkia. Ikävää, että lepakot pelästyttivät teidät, mutta kiroukset on otettava vakavasti. Hyvä on. Olen siis kirottu. Aivan samat. Kuule, kuinka kauan luulet kirouksien kestävän, Jan? Riippuu kirouksesta. Toiset vain päivän, toiset jopa ikuisesti. Entä pillerin pyörittäjät? Pahantekijät eivät saisi saada niitä. Kun kaikki pillerin pyörittäjät laitetaan paikoilleen isiksen temppelissä, ne antavat omistajalleen ikuisen elämän ja vallan. Parasta siis varmistaa, etteivät pillerin pyörittäjät joudu väärin käsiin. Joo, ikuinen elämä. Ihan varmasti joo. Tuolla! Turvavyöt kiinni, poistumme tieltä. Täällä professori Eliot katosi. Sam, selitä sinä tämä, viitsitkö? Jerryn kirjassa kerrotaan, että tällaisissa haudoissa on usein ansoja. Mutta täällä ei ole mitään. En usko tätä. Jossain on pakko olla vihje. Emme nyt vain etsi aivan oikeasta paikkaa. Clover! Hyvä, Clover. Löysit ensimmäisen vihjeen. Ehkä toisenkin. Löysin tämän. Kalvosin nappi, jossa on Oxfordin vaakuna. Se on Ianin. Mahdotonta. En ole koskaan ollut täällä. Jos se onkin professori Eliotin. Jos hän putosi tuonne, niin se selittäisi katoamisen. No niin, yksinkertainen selitys ilman mitään kirouksia. No, Clover, mikä on sitten yksinkertainen selitys sille, että maa jalkoja siellä velloo? Yksinkertaista, seison käärmeiden pesässä. Ehkä kirous onkin mahdollista.
Perimätiedon mukaan seuraava pillerin pyörittäjä on jossain täällä, Kuun temppelin raunioissa. Eikö siitä paikasta ole tarkempaa tietoa? Tämän paikan tarkistaminen kestää ikuisuuden. Eihän, meillä on turbolapio. Clover, osaatko ihan varmasti käyttää sitä? Miksi en osaisi? Yksinkertainen lapio, missä on katkaisija. En voi pitää kiinni kauempaa! Ällöttävää! Se siitä turbolapio 2.0. Parannetaan seuraavaan versioon. No mitäs nyt tehdään? Ehkä tuo kivipaadessa oleva kirjoitus auttaa. Tuohan on samanlainen kuin haudassa, missä professori Elliot katosi. Wow, toinen pillerin pyörittäjä. Oi, aivan upea hiussalki, eikö olekin? Sukkihous! Clover, katso! Hei! Nämä tunnelit täyttävät varmaan laakson. Hei, Alex ja Iankin katosivat. Nyt meillä on 3 kadonnutta. Eikö olekin outoa, että vain professori Elliot katosi, eikä Ian kadonnut? Ja sitten löysimme kalvosinnapin paikasta, missä Ian ei ole koskaan ollut. Miksi hän valehtelisi? En tiedä, mutta ehkä Jerry tietää enemmän tästä salaperäisestä Ianista. Halo, tässä Jerry. On juuri iltapäiväteen aika. Jätäthän viestin. Englantilaiset ovat tosi outoja. Tarvitsemme lisätietoja Ianista. Soittele. Onko ideoita? Eiköhän katsota, mihin tämä tunneli johtaa. Kyllä kai. Tosin toivoin, että olisit mieluummin lähtenyt ostarille. Tunneli töhnää. En enää koskaan käytä muotikenkiä autiomaassa. Odota. Salaperäinen kirouksemme tarvitsee voiteluöljyä. Mikä tuo on? En tiedä. On vaikea uskoa olevansa madon ruokaa. Emme voi voittaa sitä. Hypätään sisään. Nyt täältä tullaan. Jollakulla on ollut kiire varastaa muinaisaarteita. Miten tehtävä sujuu? Hyvin, paitsi että Alex ja Ian ovat kadonneet ja minut on virallisesti kirottu. Hyvänen aika. Tässä on Ianin kansio. Ei muuta kuin, että hän on erittäin kunnianhimoinen ja saanee professori Elliotin viran seuraavaksi. Saako Ian professorin viran? Kiitos, Jerry. Ajatteletko samaa kuin minä? Kyllä. Jos emme pääse pois tästä tunnelista, niin kosteus tuhoaa hiuksemme. Ethän. Ian sieppasi professorin, jotta saisi ylennyksen. Aivan järkevä selitys. Siinä tapauksessa Sam, miksi Ian on sitonut itsensä? Ian! Alex! En tajua. Jos Ian ei ole syyllinen professorin katoamiseen, niin kuka on? Arvatkaa. Professori Elliot! Ah! 14.13. Autiomaa, soralouhos. Ette ikinä selviä tästä, professori. Mitä muuten aiotte? Kun laitan nämä 2 pillerin pyörittäjä tuon 3. kanssa isisin patsaaseen, niin saan ikuisen elämän ja kaiken vallan. Onko muuta, tyhmä tyttö?
tyttö? Pääs roisto jollain harhaluuloja suuruudestaan. Ammatin valita kysymys. Ja nyt näkemiin. Ei kannata murehtia. Ehkä joku arkeologi joskus kaivaa teidät esiin. Anteeksi, epäilyni Ian. Ei se mitään. Anteeksi, jutut riittää. Onhan sinulla suunnitelma, Sam. Ihan kohta puoliin. Olisitko ystävällinen ja siirtäisit kättäsi, Clover? Mandyn sormus sulattaa kasvoni. Hyvä, Alex. Mikä on hyvä? Sulavat kasvoniko? Ei. Yrittäkää saada huulipunalaserit esiin ja suunnatkaa ne tuonne, mistä hiekka tulee. Selvä. Selvä. Eikö täällä ole jo tarpeeksi kuuma, Sam? Vain hetki vielä. Se toimi! Nyt professorin perään Isiksen temppeliin. Hei, miksi kävelisimme, kun voimme ajaa? Kuinka tämä jättikokoisin koktailsekottimen saa liikkeelle? Katsokaa, lista kaikista alueen raunioista. Hienoa! Laitetaan nuoli Isisin temppelin kohdalla ja painetaan automaattiohjausta. Ah! 14.45 Isisin temppeli. Viimeinen puuttuva pala. Kiirehtikää! Minulla ei ole aikaa ikuisesti. Ei ainakaan vielä. Se toimii. Olen pian voittamaton. Ei enää luentoja eikä surkeiden koepapereiden korjaamista. Mitä ihme? Eiköhän lähetetä professori takaisin kouluun. Mitä nyt tehdään? Teidän on otettava pillerin pyörittäjät pois patsaasta ja irroitettava sen jälkeen toisistaan. Selvä. No niin, Alex. Mitäs ollaan opittu liikunnassa? Loistaa edelleen. Sinun on erotettava ne toisistaan. Onko joku käyttänyt superliimaa? Teistä tytöistä on tulossa oikea maanvaiva. Haudan palvelijat, kaaosta ja tuhoa luokaa. Herätkää ja mestarianne puolustakaa. Kumpi on pelottavampaa, loitsu vai muumiot? Ehdottomasti muumiot. Alex, meidän on pidäteltävä niitä. Toivoin kovasti, että et olisi sanonut noin. Pidettyä niitä poissa. Tein sen taas. Minkä? Nämä muumiot tarvitsevat vähän lisää pitoa. Eiköhän mennä. Siinä pysyvät. Taas. Olet vapaa, ystävä. Sam, professori karkaa. Mihin noin kiire, professori? Hieno potku, Sam. Loistavaa työtä, tytöt. Ei
ole aikaa kiitoksiin. Meillä on kiire tanssiaisia palauttamaan Mäntin sormus. Unohdinkin kertoa sinulle, Clover, että tämä on hienon rupiinisormuksen kopio, mitä olen koskaan nähnyt. Ai jäljennös! 20.00 Beverly Hillsin koulu. En ymmärrä, Clover, miksi et kertonut Mäntin sormuksesta? Se ei olisi ollut kovin anteliasta. Olemme ylpeitä sinusta. Hei, maistetaanko tätä ihanaa kaalia? Se ei ole aito. Korjaan. Mäntti ei olekaan tänä vuonna anteliain teini. Arvon saa ensimmäiseltä varasijalta Arnold, koska lahjoitti eksoottisen home- ja sienikokoelmansa. Mitä? Tämä ei ole oikein! Lupasitte palkinnon minulle! Menikö oikein? Mitäs luulet?